Tervetuloa seurailemaan meikäläisen toilailuja taas tänne tallin puolelle. Minä olen tässä pari viikkoa oikeastaan juuri mitään tehnyt tuon auton suhteen. No minä yritin tuossa alkaa hitsaamaan tuonne paikkaa tälle kuskin puolelle sinne takalukan suojaan, niin mulla loppu kaasu. Minä sain 2 pistettä hitsottua ja kaasu loppu. Elikkä nyt olisi seuraavana vuorossa sitten tuo puhallushomma. Ja saimme tosiaan otettua tuon taustalla näkyvän kattoverhoilun eilen irti, ja sen maalasin nyt sillä vinyylimaalilla, koska se pinta oli semmoinen vähän tarttuva siinä sillä normaalilla spraymaalilla, kun se oli maalattu. Ja nyt sinne tuli, käyn katsomassa, täältä nousi irti nyt tämmöiset kohdat noisten aurinkolippojen alta. Tässä on se peilin suoja siinä aurinkolipassa, niin se on tarttunut tuohon kiinni, kun on ollut kuuma. Ja sitten kun sä oot aukassut sen tavallaan sen lipaan, niin se on repinyt irti. Sitä ei nähnyt ennen, kun nyt tämä maalasi. Eli nyt se kun se maalasi, niin se nosti tämän tämmöiseksi kupruksi. Mun täytyy nyt hakea injektioneula ja yrittää syöttää tuonne pikaliimaan tai jotakin vastaavaa tuonne taakse, että me saisin sen liimaantumaan takaisin. Toisaalta se nyt ei hirveästi haittaa, vaikka se tuommoinen kupru onkin, koska se on tuolla aurinkolipaan takana, mutta kun aurinkolipat laitetaan alas, niin se sitten meikäläistä ainakin häiritsee. Mutta joka tapauksessa minä alan nytten suojaamaan tuon auton nuo kaikki aukot. Mä otin eilen, kun mä otin tuon kattoverhon pois, niin mä otin kaikki nuo paneelit tai ne listat pois, ja me vein tiivisteet pois kanssa, niin me saan tuon nätisti nyt teipattua, eli suojattua, että tuonne nyt ei hirveästi sitä hiekkapölyä menisi enää tuonne auton sisälle. Niin, ja onhan mitä oikeastaan tehnyt sitten kuitenkin, koska me on laittanut tuon kojelauvan takaisin, kuten näkyy. Siinä nyt meni 1 ilta, tai oikeastaan 2 iltaa, kun minä sen laitoin. Kävin ehkä tunnin tässä toisena iltana kävin vaan ruuailemassa ruuveja ja muita kiinni. Sen verran rutiinilla meni tuon laittaminen jo, kun olen käyttänyt sen, olikohan tämä nyt jo 3. kerta, kun olen käyttänyt tuon kojelauvan pois, niin sinänsä ei ole enää sen kanssa ongelmia. Että jos pitäisi kenno vaihtaa tuohon autoon, niin se olisi varmaan 2 tuntia ja se olisi vaihdettu. Aika kova arvio on, mutta luulisin, että minä sen verran hyvin tiedän, että miten tuo kojelauta lähtee irti ja miten se kenno vaihdetaan sinne. Mutta ei siinä. Me alan nyt suojelemaan, laitan timelapse päälle ja katsotaan, jos me kerkään tänä iltana vielä aloitella puhallusta, niin se olisi ihan hyvä. Aukot olisi teipattuna, ja miehen tehin sen tietenkin sillä teidän mielestä varmaan väärin, että minä teippasin tuonne sisäpuolelle teipin ja panin tämän muovin tuohon päälle, mutta minä nyt halusin sen tehdä tällä, että minä näen, että pyssyykö tuo, ja se pyssyy hyvin, niin minä voin sitten, kun minä maalaan, niin minä voin maalata tavallaan rajattomasti, eli tähän asti saapi maalin, niin se ei näy edes, että sitä on niin tavallaan maalattu uudestaan, eli se väri ei niin sanotusti vaihu tuossa missään kohtaa, että jos maalaa tavallaan panet teipin tuohon, niin sinnehän jääpi sitten semmoinen maalaamaton kohta, niin se tulisi näin nyt. En tiedä, onko sillä nyt mitään merkitystä, koska tiivistihän siihen tulee päälle, mutta joka tapauksessa nyt se on. Tätä minä en kuvannutkaan tätä toisen puolen teippaamista, mutta sekin on nyt teipattu. Ja ne on kohtuu kireällä ja minusta ne on aika hyvin. Minä varmaan tehdään tämän samalla lailla tämän homman sitten, kun
aletaan maalaamaankin autoa. Mutta tässä meni sen verran pitkään, että en jaksa alkaa tälle illalle puhaltelemaan, niin jatkan sitten huomenna aamusta tai aamupäivästä. On vapaa päivä, niin on hyvä alkaa puhaltaa ja lupaas ihan hyvää keliäkin huomiselle. Eipä tässä nyt ole ollut oikein nuo kelikkään kohdilla, että olisi päässyt puhaltelemaan. Satanut vettä ja on räntää ja kaikkea mahdollista muuta tuolta taivalta. Mutta huomenna lupaas aurinkoa, niin se huomenna voi olla hyvä keli puhallella sitten. No niin, katsotaan saadaanko tästä mitään selvää. Aloitelin tuota puhallusta ja täällä nyt on tätä ruostetta tämän verran. Vähän siellä täällä. Elikkä niin tätä puhallusta nyt hirveästi kuvailla, koska pölisee sen verran paljon. Mutta katsotaan nyt, kuinka hyvin se lähtee. No niin, tunti on äherretty suunnilleen tässä. Alkaa näyttää siltä, että lähtee tuo ruostekin jonkun verran pois. Ja sitä lähtee tässä vaiheessa syömään nyt. Ei on nyt periaatteessa yksi säkki mennyt hiekkaa tässä nyt. Kyllä sillä ihan hyvin lähtee, ei siinä mitään. Aika hiaasta hommaahan se on, niin pieni tuo. Mutta kyllä kaikki tuommoiset mitä tuolla on, niin ne lähtee ihan nätisti, ei siinä mitään. Kohta jatketaan syömään nyt välissä. No niin, muutama tunti myöhemmin puhasta on. Tuohon massaanhan se ei tehoa, mutta sille me emme voi mitään tässä vaiheessa. Mutta ei tällä ruosteta enää, pitäisi olla ihan hirveästi missään. Nyt alkaisi olleen auto puhallettu ja putsattu ruosteista. Pieniä paikkoja jäi vielä tuonne takaossaan, missä on vähän ruostetta, mutta ne on niin hankaloitten paikkojen takana, että tai jättää ne sinne olemaan. Niillä ei käytännössä ole hirveästi merkitystä, vaikka sinne nyt vähän ruostetta jääpyykin. Sitten nuo pyöräkoteilot, niin minä mietin, että pitäisikö alkaa poistaa tuota massaa, mutta se on niin tiukassa, ja kun sieltä tulee pääasiassa puhasta peltiä alta, niin minä epäilen, että minä jätän ne nyt noin. Minä olen pikkusen osan otinnosta pois tuosta alaosasta tuota massaa, mutta se on ihan tuoretta peltiä siellä alla, niin minä en sitä ala hiomaan ihan turhaa pois noita massoja tuosta. Tavallaan ihan turha työ, ja sitten se pitäisi kuitenkin uudestaan massata, niin en tiedä, onko sillä nyt mitään merkitystä, vaikka se jättää tuon vanhan tavallaan massan tuonne. Se on semmoista oikein sitkomaista massaa olemassa tuonne, niin minä luulen, että se kestää siellä. Ja noita voi sitten myöhemmin, jos tuntuu, niin korjailla noita pyörän kaarin juttuja, vaikka tuo nyt maalaakin. Mutta nyt pitäisi alkaa varmaan seuraavaksi putsailemaan, eli käymään kaikki saamaan tuo hiekanpöly ja kaikki paska pois tästä, ja sen jälkeen pikkuhiljaa siirtyä siihen pohjanmaalaushommaan, eli maalatta ensiksi kertaalleen tuolla RM40 ja sen jälkeen käydä seamsealerillä kaikki saumat läpi ja sen jälkeen maalata vielä toinen kerta siihen päälle. Mulla on yksi kohta tuolla, mikä pitää hitsatakin vielä, se mitä mä aloin hitsaamaan tuolla kuskin puolella takalokasuojassa, mutta kun mulla on loppu kaasu ja ainoa, joka täällä myypii tuota kaasua on Motonetti, ja Motonetilla sitä kaasua ei tällä hetkellä ole, ja ne soittikin mulle sieltä, kun mä tein tilaukset, että
he ei tiedä, että kuinka kauan aikaa heillä menee, että se saa pistää kaasua. Ilmeisesti jotain toimitusongelmia on ollut, en tiedä. Täytyy nyt katsoa, että jos puhistelisi tuon pohjan kuitenkin ensiksi. Mä haluan nyt kaikki tavallaan maalata kerralla sitten, kun mä maalaan tuosta, ettei tarvitsisi moneen kertaan alkaa sekoittelemaan tuota maalia ja ylipäätään maalaamaan tuota pohjaa. Niin. Mutta ei siinä. Minä sanon tältä kertaa morjens ja katsotaan. Me laitan tähän loppuun vähän tästä pätkää, että minkä näköistä juttua tuosta tuli. Mutta ei siinä. Tältä kertaa morjens.